Täällä me ollaan Naamoen saunalla. Täällä on oikein upea järvimaisema toisella puolella. Ja erittäin hieno mies kitaran kanssa toisella puolella. Mikäs meidän nimi on? Juise. Juise. Moi. Tämä on vähän niin kuin Leskisen Juise. Nyt varmaan kuulottaa sun kitaran soittoa. Mä voin laulaa luikauttaa tähän semmosen virallisen Naamot laulun nyt vaikka menemään. Jotain jaa. Tosi rempseltä kuule pistät sieltä tulemaan, niin se on sillä selvä. Vittu tulee mammaa. Nyt treenannut tämmösen C. Joo, pistetään tempoa pikkusen lisää tähän vielä. Okei. Okay. Noni hyvä. Nytten ollaan Naamoilla, täällä on hyvä meininki. Olen ihan jurissa, ole sinäkin. Onko miehen ja hevosen välinen suhde ok? Tarkoitan seksisuhdetta. Miehellä ja aasilla on isot munat. Onko suomalaisella miehellä isompi muna kuin hevosella? Jee! Kiitos! Oi! Vittu! Probably the best. Kiitos.